näe, että tänne saisit pommin laitettua. Älä unta nää. Voisin pommin laittaakin jonnekin. No en laita pommi ihan OP joku pommi. Niinpä tappaa vaan niinku porukkaa. Vedetäänkö no-scope-matsi? Okei. Heti kun löydetään toisemme. Minuutti aikaa. Tuleepa ensimmäinen tasapeli. Tää on kyllä hiton ruman näköinen tää scoutti. Niin rumma, ettei mitään rajaa. Jaa! No-scopeilla on vähän vaikea osua. Oi Hohoho! Yes! Osuin. Ei vittu, älä lataa. Haista vittu, älä lataa. Ei vittu, 4 HP. Mitä vittua? Ei osmes noin läheltä, mitä paskaa? Uusi no-scope-matsi, mitä ois? No-scopea täältä. Onko no-scopea täältä? Voi mennä hetki. Tässä muuten kestää hetki. Täällä lähemmäs. No, älä lataa. No-scope on ihan OP. Noniin, vedetään 360 no-scopea. Vain 360 hypyn jälkeen saa ampua. Jaa, sovitaan sitten. Pitääks olla silti no-scope? Pitää. En mä tiedä, mitä sä oot. Vittu, hiiri saatana toi. Vittu, Ei tässä oo mitään järkeä. onpas. Vittu. Missä? Ei vittu. 360 olko osu. Ei vittu, saatana hiiri. Ei vittu, tää latas. Vittu. En mä jaksa, tässä väsyy vaan käsi vaan. Okei, ihan normaali no-scope sit. No jaha. I'm bot. Joko, jatketaan ihan normaalisti. Ai vittu, osuit. Osuit ensin. Otetaanko haulikkomatsi? Okei. Kumpi haulikko? Eka. Gauge superi. Noniin. Mä oon mulle yhtään mitään. Mitä vittua? Jaa, ok. Nice. Pitääks ostaa kevlari? Joo, vaikka, jos haluat. Ei pakko ostaa. No vittu, älä jää jumiin, saatana. Ja paskapeli, kun jää jumiin koko ajan. Tässä lataat siellä koko ajan. Nyt mäkin teen tätä koko ajan. No niinhän CSS kuuluu, kun ne vaihtaa aseen tällä silmänräpäyksessä. Kuulen. Kling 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 kling. Klak klak. Naks naks. Naks naks. Vitussa sä oot. Naks naks vittu. No vittu, mä näin sut äsken. Oi oi oi. Oi, sun tarkkuus oli 42%. Oi uus. Haulikko vittu. Ei saata. Hei. Hyppyhaulikkomatsi. Saa ampuu vaan hyppääs. Tää ei lopu ikinä. Ok. Perun puheen. Teabag. Se melkein jopa osuu.
jatketaan taas normista. Koska naks. Where the fuck are you? Naks. Mä teen kans tota vitun vaihtoa koko ajan. Se on hyvä tommonen niinku stressilievittäjä. Joo, huomaan. Vitun homo. Laitoin pois. Eikö mua löydä? Nyt tulee semmoset vitunmoiset sarjatulta, että mitä haista paskaa. Olla. Tää taas voi illaa tätä vitu haulikkoa. Naks. Ei vittu sit kun nähdään, niin sit on taas se, mitä vittu mua se? Miten vitussa sä ammut mut ennen kuin mä näen sut? Mulla oli hyvä kuvakulma. No joo. Mitä vittua? Jaa. Mulla oli väärä ase. Ei kannata vaihtaa. Mitä? Ei kannata vaihdella. Käy muuten niin. Ai vittu. 4 HP. 4. Pausulle jäi. 4. Mulla kyllä 4. 4 HP eeppinen taistelu. Hei, vaihdetaan. Otetaan. Mikä vittu otetaan? Pistooli. En mä tiedä. Nighthawk. Ai ja mulla on haulikko. Mun Ai pitää saada tää tuhlattua. No vittu, minäkin ostan sitten haulikon. No, niin. Mulla ei oo kevlari. Saat vähän tasotusta. Jaa. No mikä nyt ostetaan? Heti, otetaan taas Dessus, se oli kiva. Okei. Okay. Pistoolit. Nighthawk. Ei mulla on jo Nighthawk. Satamakotka. Kyllä. Oi vittu! Dessun heilautus. Se oli ihan vitun nätti. Ei vittu, älä osta sitä satana haulikkoa. Mä ostin haulikon. Ei vittu. Mä poimin sun haulikon. Mä vittu osuus vai kerran. No lol! Annoin sulle 48 damagea. B62. Mä teen se hiirellä se ostamisen, mä oon vielä opetellut niitä numeroita. Mä osaan vaan numeroista. Ei vittu, älä heitä sitä Dessus. Counter-terrorist. Jaa, jätkällä haulikko. Joku se jäi mulle. D. Vittu. Pistooli. Nighthawk. D62. No, näin mennä. Oi vittu! Mitä persettää? Miten tommoset välimatkat ampuu päähän? Hei, kello on 6 aamua kohta. Niin on. En osu. Vittu 13 HP. Vastaterroristit voittivat ilman kuolonuhreja. Ei kai. Kauas me ollaan nyt pelattu? Parisen tuntia. Ehkä.
Toi Dessu heilautus. Yhdellä kudilla. Jaa. Vikalla kudilla. Pitäisikö kohta lopetella? Ei vielä jatketaan. Mulla on vielä Frapsis muisti. Eiku, vittu. Ei Jaa. Mä vaan alkaa väsyttää. Laskan Marjat. Nyt pelataan. Tästä valvovaa koko... Ei vittu, väärä ase! Oi vittu! Nyt kävi näin. Nyt kävi näin. Eikö se tää oikeesti aina sama, että riippumatta siitä, onko sä CT vai Tero, niin aina kun sä oot puukaan, niin sulla on se tyhmän näköiset hanskat kädessä. Se ei niinku vaihdu mihinkään. En tiedä. Ammun asettasi. Aina tällaiset sormettomat ihme nahkahanskat ja paljaat käsivarret. Dessu heilautus. Dessu heilautus. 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 Dessu heilautus. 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 Haista vittu. Haista paskaa. Kuulu pois. Paljonks mä vittuu? 35 jäi. Joo. Ai vittu. Jorma. Mulla on 53. Paljon sulla? Aina varmaan 100. Nopeammin kuin osasit kuvitellakaan. Lännen nopein. Hei, pelataanko lännen nopeinta? Mitä se on? Selät vastakkain 3 askelta ja käännös ja laukaus. Mikä on 3 askelta? No juostaan mennään silleen selät vastakkain. Okei. Okei. Sitten mennään sit kun tossa kellossa on 40, niin sit kun siinä on lähetään, sit kun 38 käännetä ja ammuta. Okei. Sais vähän epäonnistua. Joo, kokeillaanko uudestaan, että vaan sit kun se on niinku 1 sekunti. Mennään vaan niinku 1 sekunnin ajan käännös ja laukaus. Okei. Niinku vanhaan kunnon villiläntä. Toi näyttää tyhmältä. Okei, noniin. Minä käännyn. Mitä? Okei, mä käännyn. Noniin. Sitten kun tossa on 40 lähetään ja 39. Joo. Ei vittu, missä sä oot? Ai saatana, olit nopeampi. Se oli sun aseen. Sä oot voittanut 2 jo. Noniin. Nyt vikasta poikki. Mulla on mahdollisuus tasoittaa 3 poikki. Mulla on mahdollisuus tasoittaa. Mun pitää voittaa 3 putkeen, niin mä voitan sut. Okei, noniin. Sit kun on 40 Mitä hitto sulla on siinä varuste vielä? Kaiken maailman ihme kamaa. Sullakin. Kännykkä ja... Hei noniin, mennään sit kun on 30, niin käännös ja laukaus. Okei. 1 askel. Mä voin perse. Mulla on mahdollisuus tasoittaa 69 HP. Tässä on hiiri oikeesti ihan hikinen jo. Sama. Okei. Sit kun on 40, 45, niin lähetään. Okei. Katoin. Voi vittu. Noniin, se on finaali. Vikasta poikki. Okei. Tilastot ei merkitse mitään. Mulla on 37 tappoa, sulla on 25 tappoa. Tää on nyt 1 poikki. Ja se korjaa koko potin. Okei. 40. En mä tiedä. 40 lähetään. Joo. Ei perse. Victory. Lopetetaanko jo? Saat tasoittava puukkomatsi. Sulla on mahdollisuus tasapeliin. Jaha. Mahdollisuus tasapeliin, mutta vain tasapeliin.
Kyllä se osuu on siinä long range hyökkäys oikeesti, uskon vaan. Commando Pro, joku Commando. Ei vittu! Tää on niin perseestä tää puukko, ei koskaan osu silloin kun pitäis. Puukot viuhuu. GG, tasapeli. No niin, nyt joku hieno kättely. Ota granaatti käteen. Okei. Nyt kätellään silleen, että granaatti käteen ja räjäytellään toisemme. Se on sit niinku GG-merkki. Se on meidän kättely. Pitää olla tasaisella maalla. Joo, tähän näin. Mä vedän jo valmiiksi. Noniin. N, Y, T, nyt. Nyt. Wee! Noin. GG. Nyt hieno kättely tähän vielä. Ilmakättely. Miten me kätellään ilmassa? Skypen kautta. Jaa, okei. Noniin. Mä kättelen koko ajan, ette vaan näe sitä. Joo, mä kättelen. Noniin, hyvästi. Mä teen nyt tälleen, että mä ostan varusteet. Ei vittu, ostan pistoolit. Mistä? Ai G:stä se droppas. Joo. Joo, ihan vittu. Se on hyvää yötä ihmiset. GG. GG.